Moro, olen Pentti Ilmari Saarikoski. Synnyin 2. syyskuuta 1937 Impilahdessa. Olen runoilija, suomentaja ja yksi Suomen merkittävimmistä kirjailijoista sotien jälkeen. Nuoruusaikoina asuin Helsingissä, jossa kävin Helsingin normaalilyseota. Julkaisin runoja tasaisesti 1958 vuodesta lähtien. 1960-luvulla kirjoitustyylini erottautui yhä enemmän muusta suomalaisesta modernismista. Itse kuvailen tyyliäni demokraattiseksi tai dialektiseksi. Kirjoitan pääasiassa runoja, mutta niiden lisäksi käsikirjoitan myös kuunnelmia. Voitinkin tässä äskettäin eli vuonna 1981 Sokeain kuunnelmapalkinnon käsikirjoituksestani Kuikan pelto. Suomennan myös kirjoja, esimerkiksi Homeroksen Odysseian ja Aristoteleen runousoppi ovat minun kääntämiäni. Toimin myös elokuvakäsikirjoittajana, muun muassa Veikko Itkosen elokuvassa Voi veljet mikä päivä. Tähän mennessä tunnetuimmaksi teoksekseni on valikoitunut runokokoelmani Mitä tapahtuu todella. Kuolin 24. elokuuta vuonna 1983 Joensuussa. Hautani sijaitsee Vanamon luostarin pihamaalla. Tervetuloa katsomaan ja lahjoittamaan kynniä haudalleni.